Herätys, meitsi on back. Missäs vitussa sä oot ollut? No se on pitkä tarina. No vittu, mä oon hoitanut meille safkaa. Tervetuloa Adventures ruokaohjelmaan makumatkalle maailman yrjöttävimpiin keittiöihin. Afrikkalaisille maistuvat snacksit, kenellepä meistä eivät maistuisi. Ja vastenmielisenä eteläisen Afrikan erikoisuutena esittelemmekin tänään tuhatjalkaiset. Nämä varvababamaiset, pienet nilviäiset asuvat puissa ja ovat erikoistuneet aviorikoksiin. Älkää kysykö miten. Joka tapauksessa näistä syistä ja muistakin niitä jahdataan ja syödään. Seuraavaksi näette miten. Tervetuloa kaikkein pyhimpään. Siellä ne tuhatjalkaisen mulkut parhaillaan porisevat. Äsken niitä liotettiin, sillä ne on kerätty sadekauden aikana ja kuivattu myöhempää snäkkäilyä varten. Mitäs meillä sinne tulikaan? Mausteita. No, älkääpä tästä välittäkö. Kynät nurkkaan, pikku kotikokit siellä ja tsekatkaa resepti netistä www.madventures.tv. Siinä ne nyt ovat hyterattuina ne perkeleet. Osa näistä nilviäisistä on yhtä myrkyllisiä kuin tappavat käärmeet, joten on imailtava sukupuuttoinen mieluiten heti. Joten paskapuheet sikseen on KSP:n aika. Kumpi meistä, minä vai Tunna, on imaileva nämä hyönteiset sisäänsä. No niin, ootko valmis? Älkää yritä ukottaa yhtään niin kuin yleensä, okei? Okay? 1, 2, 3! Anna mennä. No, afrikkalaiset dikkaa, niin dikkaan minäkin. Siikatkaa nyt tuijottaa tuolla yhdellä ainoalla silmällä, kylmällä silmällä, jota myös persesilmäksi voisi kutsua. Kai se on otettava rohkeasti. Anna mennä. Toukka sisäänsä. No. So good! Onhan mielettömän hyvin. Älä viisi. Onhan. No paskasia. Hei Ahvenanmaalle teille kaikille AB Chips Oyn pörssiosakkaille terveisiä. Teillä ei ole mitään saumaa maailmanmarkkinoilla ennen kuin käytte tuhatjalkaista bisneksiin. Onhan mielettömän. Älä viitti nyt. Onhan mielettömän hyviä. Mä näin Juskan kylän vessassa noiden toukkia paskapuussissa. Ei oo mitään niinku. Onhan mielettömän. Mä otan nää messiin. Mulla tästä on sen enempää isompaa numeroa tehdä mielestäni. Vai tekisittekö te? Mun mielestä tuhatjalkaiset toukat on vitun hyviä. Mä voin sitä paremmin sanoa. Vitun hyviä. No niin, kuulkaas kaikki siellä sunnuntailla sessioitsijat. Kaikki te mässypärinöihin pamahtaneet hibanotsit ja bongikingit. Unohtakaa nyt jo pikkuhiljaa ne suklaakakut, banaanilastut ja mitä ihmeen jogurttirusinoita te nyt siellä popsittekaan. Tuhatjalkaisen toukat on päivän sana. Ihanaa herkkua. Övereihin tai vajareihin, tuhatjalkainen. Mätkuu kiittää ja kuittaa.